Mä oon Mika Coles Leipurin tiimistä, vastaan markkinoinnista ja onnistuneesta asiakaskokemuksesta yhdessä meidän kumppanien kanssa. Meillä on ollut haasteena webinaareissa ensinnäkin, että ne olisi niin kuin kokonaisvaltaisia. Asiakaskokemus olisi mietitty jo hyvissä ajoin sieltä ennen kutsua tavoitteista siihen tapahtumaan itsessään ja sen jälkeen, mitä jälkihoitoa tehdään. Toinen haaste meillä on tämä ihan sijainti. Et monesti halutaan olla paikan päällä täällä koeleipomossa, tapahtuu aika paljon. Sen lisäksi meillä on monesti puhujia eri maistakin samaan aikaan, samaan lähetykseen. No me ollaan saatu yhdessä nyt hyviä tuloksia. Näitä on pitkään tehty webinaareja, mutta joka kerta ne kehittyy ja ne parannetaan eteenpäin onneksi Plotin kanssa. Ja me ollaan saatu paljon osallistujia. Me ollaan saatu uusia liidejä, eli kaupallisesti niin kuin merkittävää hyötyä. Ja toisekseen me ollaan saatu hyvää asiakaspalautetta. Eli me ollaan kysytty palaute 8.5/10 on keskimäärin kaikista meidän webinaareista tullut. Eli se on tosi hyvällä tasolla. No ratkaisu me ollaan löydetty yhdessä kumppanin kanssa. Tietenkin me luodaan paljon sisältöä itse, mutta me tarvittiin ammattitaitoinen kumppani Plot tähän mukaan. Ja he on tuonut meille taklannut nämä meidän haasteet sijainnin suhteen ja tämän kokonaisvaltaisen ratkaisun mukaan. Tämä juttelee meidän HubSpot-verkkoalustan kanssa. Tämä mahdollistaa erinomaisen asiakaskokemuksen just sieltä kutsusta tapahtumaan ja kiitosviesteihin ja jälkihoitoon. Eli me tätä kautta pystytään pitää parempaa huolta nykyasiakkaista ja pystytään myöskin saamaan uusia liidejä tämän avulla. Mä suosittelisin Plotin palvelua nyt sen suhteen, jos haluatte erinomaisen asiakaskokemuksen ja vähän niin kuin kokonaista asiakaspolkua mietittynä sieltä kutsuista tapahtumaan ja sen jälkihoitoon, niin silloin kannattaa ehdottomasti tsekata Plotin palvelut.